Mä oon Koskelan Sari Suomen yrityskaupoista ja mä teen yritysvälittäjän työtä. Eli Suomen yrityskaupat on 25 vuotta vanha yritys ja tekee yritysvälitystä, etsii ostajia, sitten välittää yrityksiä, myy yrityksiä, mutta sitten paljon muuta konsultointia, mikä liittyy omistajavaihdokseen. Arvonmäärityksen tekee asiantuntija ja ei sitä tarvitse pelätä. Kunhan vaan tuntee oman yrityksensä ja tietää, mitä siellä tapahtuu, niin silloin se on sen asiantuntijatehtävä selvittää se yrityksen arvo yhdessä sen myyjän kanssa tai sitten vaikka ostajan kanssa. Tietenkin yritysvälitykseen ja yrityksen ostamiseen liittyy paljon tällaisia sopimuksellisia asioita. Suomen yrityskaupoilla on yhteistyökumppaneita, mutta myös juristeja niin kuin koko ketjussa. Eli en minäkään kaikkia osaa, mutta mä tiedän, keltä mä kysyn. Tyypillinen asiakas. Tyypillinen asiakas on sellainen, että ei ole tyypillistä asiakasta, mutta sanotaanko sille, että niin kuin myyjistä, että on, lähestytään ja olen ajatellut, että nyt voisi olla oikea aika ja myydä ja mitä seuraavaksi tehtäisiin ja kuinka meneteltäisiin. Eli ensin keskustellaan yleisesti asiasta ja sitten ruvetaan syvällisemmin miettimään, mitä seuraavaksi tehdään. Nostajan kanssa käydään hyvinkin samoja asioita läpi. Eli tietenkin mietitään, että minkälainen se ostokohde on, paljonko sulla olisi esimerkiksi sitä omaa pääomaa siihen, onko mielenkiintoinen toimiala. Ja sitten tietenkin mietitään ostajan kanssa sitä, että onko se kohde sellainen, joka kiinnostaa ja innostaa. Eli vähän tarkemmin katsotaan myös ostajan kanssa, mutta samoja asioita käydään niin myyjän kuin ostajankin kanssa läpi.